Moi, pelataan nyt Mario Karttia Viillä. Niin, jatketaan sitä. Tai ei jatketa. Aloitetaan sitä. Grand Prix, sitten 150cc. Me ei siis viittillä vetää tää mirrori, kun me ei oikein tykätä sinulta 150cc hauska. Sitten tää Koopatron lempi kevyt hahmo ja oli kova jätkä siltikin. Ja siitä otetaan nyt konsertto. Joo. Automaatilla mennään, toisella on hyvä manuaali ja eka kutti on Mushroom Cup. Joo, ja mä aloitan. Tai en eikö joo, aloitankin. Joo, Luigi kirkuit siis oli. Luigi Circuit. Ja skipataan noin lukuja. Joo. Ja sit voidaan ottaa boosteja tälleen. Saatiin. Sitten tää on kaikki läsnä pois. Ja me tarkoitetaan sit sillä boostilla se kakku. Sientä. Niin ja sienethän tarkoittaa myös sitä turboa. Elikkä turboa siis tarkoitetaan apua siellä tulemaan päin. Hei, nyt tuli boosteja. Nyt pitää vetää ensi kerralla. Vedä ne turpaa. Olisiko Pirro ketä haluaa? No Pirro. Nami. Sieltä tuolla. Se eka on vielä siinä. Mitä heitä on? Pirro on pois. Kaikki läsnä Pirrosta. Tyhmänä nostalgialla, kun se niin humalla. Onneksi ei menetetty Niin, näitä. Meidän ei siis ole todellakaan tarkoitus voittaa. Tai no tietty haluttais ehkä, mut siis katsojien silmän iloksi halutaan tehdä näitä kaikki oikkareita. Joo, näytetään teille nää oikkarit. Eikä nyt menetetään ne boostit. Me voidaan ottaa ensi kierrokselle. Elektetään läskiota niin. Moi. Hei, sielläkin on pieni noita osia, millä ei oo siinä. Tuolta on pieni. Nyt lähtee siis viimeinen kierros. Nyt voidaan saada boostit. Elikkä tän saa niinku tän aseen tänne perään niinku painamalla V:tä koko ajan pohjassa. Niin Nunchukille ei oo oikein helppoa niinku pelata kun Iihon yhdistymään nolla. Siellä oli nyt niistä. Ja sinne niin voitto kotiin. Ihan hyvin se meni kuitenkin. Joo, ja johdetaan sitten 15 pisteellä, toisena Pirdo, kolmantena Mario ja viimeisen loserina Baby Peach 0 pistettä. Toiseksi mennään Josi, ei. Ja next race tosiaan. Niin, se on hauskaa. Mumu Meadows. Mumu Meadows. Okei. Niin se on yksi hauskimmista lehmiä tuolla. Niin, niissä on yksi sellainen juttu, mitä tapahtuu eri kenttien aikana jovinkin on lehmät. Mä en halua kertoa. Nyt mä en oo hyvä. Boosti lähtee, niin se on sellainen surkea, niin jos liian aikaisin rupeaa painaa sitä B-tä tai ei kun kakkospohjassa, niin sit käy tolleen. Tässä on tällainen tosi kiva tämmönen niin täältä voi olla farmarimusiikki. Välillä hyräillään aina siinä mukana. Niin nyt okei, ne on tosi ärsyttäviä nämä majavat myyrät. Ne myyrät. No voi ihan sama mitä myyrät. Ei boosti. Boosti nyt voidaan näyttää sitten se oikoreitti teille. Niin täällä. Äskenkin vedettiin. Hyvät katsojat. Niin me näytettiin sen kyllä, kun haluatte varmaan uudestaan kyllä vielä. Ei se oikoreitti, mitä sä ehkä luulet. Mikä se on? Siis se, eiku niin ei tässä olekaan sellaista. No käytetään nyt siis tämä. Oi, tossa kyllä törmää niin tosi nyt tulee helposti. Toinen kierros mennään vaikka tähän. Helposti. Joo. Sitten mennään tuosta. Oi. Nyt oltais saatu ponnia. Katso sit siinä buisti. Se on ollut paremmin. Noin ja viimeistä kierrosta viedään. Siitä aseboksia. Kiitos. Ja sitten saatiin kilpi. Nyt alkaa tapahtua noita, että noin lehmät otti eteenpäin siitä välistä. Sitten voidaan tästä hypätä taas. Se on oikein kivaa, mukavaa. Niin nyt mennään vaikka täältä toiselta puolelta. Joo. Nyt taas siis käytetty noin kaikki yhtä kuin. 3 kierroksella voi käyttää 3 reittiä. Joo, ja todellakin ensimmäiseksi tullaan. Niin nyt pitää saada virheitä suoritusosaa. Joo. Sitten on taas Pirdo on toisena mun vuoro. Jos saatais nyt taas boosti, niin voidaan näyttää se. Nyt on edelleen Baby Peach. Ton Mushroom
korkein oikoreitti. Se on tässä aika alussa, jos näkyy, se on yksi Jansi. Joo. Ei sitä sen enempää. Koitetaan saada boosti lähtö, eli Noin turbolähtö. syödä, koska ne on liian isoisia, niin syötäväksi. Sitten tosta, no voi sentään. Takkuliskelee siinä niin. Joo, tästä kuuluu hypätä Siellä tälleen. se kutistuspilvi oli pahin vihollinen. Tuossa menee Arkissa. Kiitsi. Wow, se oli lähellä. Anteeksi nyt vaan Pirjo. Aseboksia otetaan ja tuolta voi nyt toi Pirjo painaa hiiteen. Oi voi nyt se liikästi. Ei nyt se Pirjo tahtoista. Se on sellainen ruma rusetti. Jos me saadaan boostia, ei sitä. Älä nytten! Hei hei! Laita se perään. Oi! Ei mitään! Nyt tos käy tolleen vähän se joskus. Nyt ollaan melkein viimeisiä. Voi Pirjo! Ei taas! No No, ei noin voi nyt tolleen takliin. Nyt ollaan viimeisiä. Niin, mutta se voi saada tollasen boostilähdön. Sitten just kun osuu siihen maahan, niin siitä kun kettaa kaastamaan siinä. Hei nyt! Niin, ja ne kato. Ai nyt mä lähdin. Sinne meni luikin kikkeli. Luikin kikkeli. Ei, harmin paikka. Joskus me ei naurata oikeastaan. Älä nyt puseäly. No mukku. Anteeksi. Oikeesti. Hyvät katsojat menit vähän. Naurattaa liikaa. Niin näissä pienissä se hyvä juttu, että kun on sit tosi hyppäin, kun tää jatkuu viireellä, niin ei sit hyppäitä ollenkaan. No tälle ei siis kannata tehdä. Oikeesti ne tuli ohi. Oho, noi tuleekin tuolta jo. Tuon viitoin. Ne menee vikakierros tuolla. Katsotaan, sapu. Hopsista. Siellä on booster. Älkää nyt tää niinkö kun mä tuun. Mä tuun nyt vikakierros, kattokaa. Mä voitolla melkein. No me hävitään kuitenkin. Ei silloin väliä enää. Ei niin, siinä on kikkeli pienessä. Kiitos jo tästäkin. Nyt mä saa kiduttaa niitä. Mut hetki. Mä en halua haluan näyttää teille se oikkarin. Anteeksi mä nyt näin On peruutan. se ihan tyhmä. Olen. Ei mut hetki. Pääseeks? Ei pääse. Ei mun nyt mä ehkä tiedä, jos mä saan boostin. Hei kato, nyt mä pääsin tästä. Aha. Loserit. Moi. Katsotaan nyt jos... Hei kato! Boosti. No voi! Me sinne on. Niin kattokaas tälleen. Jos tästä nyt... Niin me vedetään ne tää kohta näin, jotta se on boosti. Niin tälleen tästä. Ja katsokaa. Näin! Mutta tolleen kuitenkin pitäisi tosta sillan yli päästä. Koitetaan uudestaan. Anteeksi, et mee nyt. Ai nyt pankkikomi. Pitkitetään tätä. Läijyli kaijyli. Mä käännän tossa. Joo jo mennyt. Mä voin törmätä tohon. Ai. Älä nyt. Sitten taas peruutetaan. Koska me ei hävitä. No me ollaan hävitty tää jo. No niin kato. Ykkösestä voidaan peruuttaa. Se varmaan... No eikä me. No niin, eikä. Näin. Noin! Ja näin hypätään tästä. Niin, tää on tollanen toinen joikkari. Ai nyt mä unohdin näyttää sen teille. Hyvät Ei kyllä niin katsojat. väliä nyt. Ei ole. Akka olisi jäänyt. Nyt mä menen tuolta yläkautta. Se on kyllä hieman Me ei olla koskaan. pidempi ja vaikeampi. Ää tulee tällaisia. Tässä on ainakin 4 erilaista. Kato selvit. Siellä on puusti. Oi, kato, oi. Yeah. Pieni. Ei me tullaan viimeiseksi. Ei haittaa. No mä otan sen Nyt viimeiseksi oltais muutenkin. Ei haittaa mitään.
Nyt ollaan toisina, Toisena Pirdo ei johtaa. No se tyhmä Pirdo-kikkeli. Mhm. Inhotaan Pirdoa siis Stuart Spectrum. Final Race. Siellä Stuarti laulaa tolle aseboksiin ja sit tuossa noin liukuhinnat. Toi loppu on ihan hitsin ärsyttävä kohta. Sit siellä Stuarti vähän pomppii kun ne on katsomassa sen. Ne varmaan yrittää vähän naurattaa siellä niin. Tai ne tykkää katsoa. Ne ei kyllä näytä aikaa. Ne näyttää joltain patsaat kun ei ne liiku siellä. No nyt tuli turbolähtö. Niin nyt mä sanon, älä nyt Stuarti tulee sun Futurella vai mikä sun oli sen. Hei, älkää nyt tapulta mua pois sit liukuhinnalta. Se siellä pankikontilla oli ja pikkunen boostit. Kai boosti olisi ollut 20. 3. Oi oli. Ei hemmetti, jarrulla Oi Pirdo sai. Pirdo, tyhmä, onks vähän Pirdo tai Mario, en tiedä. Pirdo vähän sekaisin tuossa alussa. Niin sinne puoliin. Joo, ei Harmelin, voi harmi. Harmelin paikka, kun se Pirdo. Nyt on Pirdo ensimmäisenä, mutta se saa vähän postia sieltä. No ei, Oi, takli vähän toi puuseli. Niin se sai siis vähän lahjaa. Toka vikoja, tai nyt vikoja ollaan. Niin ei saanut. Tuli Baby Beach Sieltä sieltä. boostiin. Boostiin. Ja siitä mennään niin kun painotat kakkospohjasta, ei kun Aata pohjasta, niin sit voi katsoa tänne taaksepäin ja ratin kanssa. Siinä on hyvä juttu se, voi hemmi. Se tipuu, kato. Kato. Ja konserto on ehkä Vladimirista. Ota se siitä. Voi, toinenkin oli. Voi. Otetaan sit ensi kierroksen, sit Baby Beach perustetaan, nyt jos pois. sit saada. Paitsi et ei perusteta. Älkää nyt ampuko mua. Josi tulee sieltä. Josi. Taklita se Josi sinne. Oi, nyt ei saatu kyllä tavaraa. Boksia. Oi, Tuori. Siellä Tuori oli vähän vedellä. Oi. Kaikki vettä vähän siellä niin. Joo. Ota siitä niin syytä hyökkäys. Mennään ohi vaan, ohi. Siinä on noin torpeita. Voi harmi. Oi just se. Bouseri, se tyhmä Bouseri siinä pois. Nyt otetaan bussi. Sieltä bussi, ei hemmetti. Otetaan se. Ei saa. Voi. Oi siellä tulee Mario kohta ekana Voi ja ei, voi. Pirdo sitten ja voi ei. Ja nyt Oi on nyt saatu bussi. boosteja. Turbo. Hemmetti maa Ei voida. Mulla suikkels. Älä nyt. Ei. Onkin siitä häipyy. Apua. Häipyvän oikein. Pirdo! Voi ei Pirdo! Pirdo leijeli peijeli. Täällä on Pirdo. Ei! No voi harmi. Saati virreheijeli. Kunnes. Joo, 7. Nyt ei varmaan saa voitettu. Ai. Ei. Pirdo voitti. No 3. kuitenkin. Joo, ei haittaa. Saatiin Parempi pronssia se nyt tästä. on kuin Viimeinen tai Se oli 4. kyllä liikkeellä, se on 4. Siellä mennään, ei mä en kestä oikeastaan Pirdoa. Pankkikoulu toiseksi ja me tultiin siis 3. skippannut nää jutut, kattokaa sitä. Kultaisen on hitsi hienosti tuo päällä on jännä boostin kuvasi. Siellä, mutta siinä oli sitten eka osa saatiin rank D. Joo, sellainen pokaali tällä kertaa. Flower Cup ja nyt se on. Joo, se on moro.